Tässä kirjassa puhutaan otsikossakin enemmistön tyranniasta ja sitten puhutaan kansanvallan ylitarjonnasta. Missä asioissa enemmistön tyrannia näkyy nykyään Suomessa? No, yksinkertaisin esimerkki hän on oikeastaan se, että me olemme ainakin tältä tuntuu Euroopan integraatiokehityksen myötä siirtymässä niin kuin kunnallishallintoon meidän valtiomme tasolla. Niin kuin ehkä muistatte, niin kunnallishallinnossa on tapana valita kunnanhallitus niin, että se on niin kuin kunnan valtuuston eräänlainen niin kuin pienoismalli. Ja nyt erinäisistä syistä niin näyttää käyvän niin, että toisin kuin meidän perustuslain kirjoittajat alun perin tarkoitti, niin Suomen maan hallituksesta on yhä enemmässä määrin jo useamman hallituksen aikana tässä viimeisen 20 vuoden aikana muodostumassa parlamentin pienoiskuva. Ja näinhän ei ollut tarkoitus, koska parlamentti on aina riitaisa paikka. Parlamentti on paikka, jossa kuuluu olla erilaisia näkemyksiä. Hallituksen tehtävä on toteuttaa jotain visiota, jotain politiikkaa. Ja se tosiasia, että meidän täytyy rakentaa tällaisia suuria enemmistöjä, se näyttää tuottavan sen sivuvaikutuksen, että saamme vain vaivoin toimintakykyisiä hallituksia. Mikä siihen olisi ratkaisu sitten? Paluu alkuperäiseen stolberilaiseen perustuslakiin, tai paluu meidän nykyiseen perustuslakiimme niin kuin se on tarkoitettu, joka merkitsee sitä, että me, ja tämä on nyt niin kuin lyhyen aikavälin ratkaisu, sitten minulla on pidemmän aikavälin ratkaisuja, joka tarkoittaisi sitä, että politiikka avattaisiin ainakin hallitustasolla ihmisille, jotka ehkä eivät yksinomaisesti rakenna poliittista karriääriä, että äänestäjät itse alkaisivat vaatia enemmän visioita, että poliittiset johtajamme ymmärtäisivät, että heidän pitää luoda uskoa tulevaisuuteen ja maalata äänestäjien eteen kuva Suomen tulevaisuudesta jonain muuna kuin tällaisena harmaana kevään pilvisenä päivänä. Näkisittekö te itsenne mahdollisesti tässä, jos hallitukseen ruvetaan ottaa muuten kuin poliitikkoja, niin olisiko se tältä alueelta sitten? Tämä voi kuulostaa lähes arrogantilta ja ilkeältä, en ikimaailmassa. Miksei? Tämä voi olla vaikea ymmärtää, varsinkin henkilölle, joka kuitenkin esiintyy, olkoonkin harvoin, mutta sillä erikoisella ominaisuudella, että kun esiinnön julkisuudessa se näyttää tuottavan aika paljon palstamillimetrejä, en ikimaailmassani luopuisi yksityisyydestäni tällaisen poliittisen, marginaalisen poliittisen vaikutusvallan eteen. Eikö se ole kuitenkin se perinteinen kanava, jos haluaa vaikuttaa yhteiskuntaan, niin lähtee politiikkaan ja katsoo, ajatukset pärjää siihen? Minä en itse asiassa suuremmin halua vaikuttaa yhteiskuntaan. Tuossa monta kertaa olette käyttäneet sanotaan ekonomistina, ajattelen näin, tai ekonomistina, niin koetteko te olevanne ekonomisti, oletteko te kuitenkin yritysjohtaja? Eikö teidän ekonomistin ura päättynyt jo 80-luvulla? No, minun yritysjohtajaurani päättyi 2000-luvun ensimmäisellä vuosikymmenellä. Niin. En minä tiedä. Pohjimmiltani minä tietenkin olen minä. Minulla on ekonomistin koulutus, olen joskus opettanut ja hyvin vähäisessä määrin opetan edelleen taloustiedettä. Olen johtanut firmoja, pienempiä ja isompia, ja istun tänään hallitusasemasta katsomassa useita sellaisia. En tiedä, miten itseäni kuvaisin. Jotenkin pidän taloustieteellistä taustaani kuitenkin ainakin yhtenä tärkeänä määrittävänä tekijänä. Onko se uskottavuuskysymys argumentoinnissa, että uskottavuutta tulee lisää, jos sanoo olevansa ekonomisti verrattuna siihen, jos sanoo olevansa hallitusammattilainen tai hyvätuloinen? En tiedä, ei kai nyt ekonomistitkaan niin hirveän kovassa huudossa tällä hetkellä ole. Toivoisin ainakin, että se uskottavuus syntyy sitä argumentista eikä sen esitteestä.